kun oli niin toivottu, tai mun kyselyyn vastattu, että haluttais niitä jouluvideoita. Jotenka nyt mä sitten teen niitä ainakin pari kappaletta. Tämän päivän ideana on siis leipominen. Kaikki varmaan arvaa jo, että mitä mä leivon. Mutta mä en leivo vaan yhtä, mä leivon kahta. Leivotaan joulutorttuja. Tää ei ole mikään mainostus, mutta sattumoisin ostettiin nyt näitä Myllyn paras myöskin. Joo. Eli joulutorttuja tulee tänään. Ja sitten joulutorttuihan tietenkin käytetään tätä luumuhillaa. Mä itse tykkään tästä enemmän kuin siitä ihme omaa hillosta. Sitten tietenkin leivotaan pipareita! Jee! Yeah! Osaan mä varmaan teen silleen, että mä laitan ne tonne kuuseen. Jos haluatte muutkin aiheita kuin jouluvideoita, niin kommatkaa ja lähettäkää blogiin niin viestiä, koska blogissa mä paremmin vastaan, koska mä en vieläkään oikein osaa käyttää tätä YouTubea. Jotenka se välillä antaa mun kommentoida tai vastata kommentteihin, mut välillä taas ei. Mut joo, nyt leipomaan. Sitten pitää ottaa pelti. Mulla täällä on valmiina nää leipimään. Sitten kun kaikki on leikattu, sit näitä voi alkaa taittelemaan. Tortut on valmiita menemään uuniin. Sitten otetaan 15-20 minuuttia.
Nyt on tää piparitaikina tähän levitetty. Tuota kulmasta tulee maistiainen taas tälleen. By the way. Ja sit mä voin alkaa painelee. Noin, nyt mä oon tonttu. Okei, on tää ehkä vähän aikaista, mutta ei haittaa. Mulla on tämmönen kimaltava tonttulakki. Tuommoisia tuli. Tuohon toiseen päälle lisää mä teen pienen erilaisen jutun. Mä käytän siihen pillejä. Tää on yhtä pilliä. Pillin värillä ei ole yhtään mitään väliä. Kunhan ymmärrätte idean. On pipari. Vaikka tässä näin. Mä teen siihen johonkin kohtaan reiän, mihin mä haluan, että se roikkuu. Tää reikä on sitä varten, että jos haluu ripustaa kuuseen. Ja tän pelillisen piparit mä ripustan kuuseen. Tää itse pillin tää reikä on aika pieni, joten kannattaa vähän suurennella sitä. Koska paistuessa se menee herkästi umpeen. Nyt mä oon tehnyt pipareihin reijät. Niin kuin näkyy, nyt on tortut valmiina ja mä laitoin ne jo esille. Nyt alkaa piparit näyttää hyvältä. Jotenka... otetaan ne pois uunista. Ja sitten tilalle menee nämä. Piparit uunista. Sitten kun piparit on jäähtynyt, niin voitte alkaa koristelee. Mä itse koristelen nyt tämmösen yhden piparin teille esimerkiksi. Tämä koristelin vaan tälle ihan perustähdeksi. Koristelkaa hienompia kuin mä, koska mä en oikeasti osaa näitä koristella kunnolla, mutta mulle voi lähettää kuvia noista ja mä mieluusti haluan nähdä minkälaisia teillä on tullut, jos te teette näitä. Jotenka hyviä kokkaus kautta leipomishetkiä teille. Ja me nähdään sitten ensi videossa. Heippa!